Eli tässä videossa ei tapahdu mitään muuta, mä arvan vaan tän giveaway. Eli jos sä kiinnostat tää, niin vaihda videota. Eli tota noin, niin mä arvon ton ihan videon, niinku ihan randomilla, mistä mä arvon ton. Mä arvon niinku ton videon, mistä mä otan voittaa. Ja te olitte äänestänyt, että on vain yksi voittaja, se saa 40 euroa. Ja voittaja oli Joonas07. Ja se pelaa Xboxilla. Eli mä en jaksanut kuvata sitä, kun mä menin GameStopiin, mutta mä menin GameStopista ostamassa 40 edestä Xbox-kortteja. Ja jos te ette usko sitä, että mä annoin sen voittajalle, niin mitä mä tekisin 40 Xbox-kortteilla, koska mulla on pleikka. Sitten mä otin tähän voittajaan yhteyttä ja annoin nää koodit sille. Eli toinen oli 30 € koodi ja toinen oli 10 € koodi. Ei tässä videossa ole mitään muuta ihmeellistä. Tilatkaa mun ykköskanava, please käyttäkää koodia Relma. Se olisi moi moi.